Helteen alla on ravattu pari päivää ja tähän on tultu, arvoisat raviurheilun ystävät. Kuningattaren nimi selviää seuraavana. Lähtöauto on liikkeellä. Kuningatar-kilpailun viimeinen osa lähtö. Tammojen 3100 metriä ryhmäajolla yhteistyössä KOF. Lähtöauton liikkeellä Virin Kamilla, Ryti Tyttö, Akaasia, Vieskerin Virja, Virvaa, Marlon Viisa, Huimariina, Naputus, Niemen Cecilia, Säveltaika. Vilma Lyydia ja Saagas valmiina taistoon. Tammat tulevat kohti lähtölinjaa. 100 metriä starttiin. Lähtö on hyväksytty ja alussa jää muista 9 Säveltaika, laukkaa 7 Naputus ja kärkeen iskee 1 Virin Kamilla. Virin Kamillan johdolla mennään kohti kurvia, asemina jo käynnissä, kolmatta rataa kiertää 6 Huimariina, kun toisella 3 Akaasiaa. Huimariina kiertää kohti kärkeä ja johtavan kantaan on mennyt 2 Ryti Tyttö, Ryti Tyttöä varjostaa 10 Vilma Lyydia, kun takasuoralle ja Huimariina. Huimariina iskee nyt johtavan kimppuun ja siirtyy kärkeen, kun takasuora aukeaa. Näin 1 Virin Kamilla, kokonaiskilpailun johtaja, johtavan takana. Ja sisällä kolmantena 2 Ryti Tyttö, ensimmäinen 500, 24.0. Neljänteen sisälle putoaa 10 Vilma Lyydia ja toista rataa taivaltaa vailla vetoapua 3 Akaasiaa. Viides sisällä on 8 Niemen Cecilia ja Niemen Cecilian perässä sisaralletkan päättävä 9 Säveltaika. Ja kolmannelle saa käskyn 4 Vieskerin Virvaa, tulee kohti kärkeä. Seuraavana toista rataa pitkin 5 Marlon Viisa ja Vieskerin Virvaan tarjoamassa Akaasialle vetoapua. Näin tapahtuu takakurvin pohjassa. Marlon Viisa kolmas ulkona. Marlon Viisan takana tulee kolminkertainen Ravikuningatar 11 Saaga S ja sen kantaan etenee 7 Naputus. Tammat ovat etusuoralla. Ensimmäinen 1000 metriä on takana ja Huimariinan numeron 6 tahtiin mennään. Ari Moilanen ohjastaa. 26.5 oli väliaika. Kaksi kierrosta matkaa maaliin ja Huimariina kahdeksantena, ero kärkeen 1,6 sekuntia. Johtavan takana kilpailua johtava Virin Kamilla numero 1. Toista rataa vetää 4 Vieskerin Virva, se on neljäntenä, ero kärkeen 0,7 sekuntia. Ja Akaasia numero 3 toinen ulkona, toisena jaettuna kakkosena 0,2 sekuntia ero kärkeen. Sisärataa pitkin tulee kolmantena 2 Ryti Tyttö, se on se jaettu kakkonen, niin ikään 0,2 sekuntia ero kärkeen. Neljännessä sisällä 10 Vilma Lyydia, 5 sekuntiero kärkeen. Vilma Lyydia varjostaa 8 Niemen Cecilia, joka on 11. Ero kärkeen 4,7 sekuntia. Ja Säveltaika päättää sisärran kuusikon. Säveltaika numero 9 viidentenä jaetulla vitossijalla ja sekuntiero kärkeen. Toista rataa pitkin ravaa kolmantena. Marlon Viisa numero 5, se on seitsemäntenä 1,3 sekuntia. Johtavaa Virin Kamillaa perässä. Toista rataa pitkin neljäntenä 11. Saagas kymmenentenä 2,8 sekuntia marginaali kärkeen. Ja toista rataa viimeisenä 7 Naputus kahdeksantena 1,6 sekuntia ero johtavaan Virin Kamillaan. Ja tuo johtava tamma Virin Kamilla matkaa keulahevosen takana. Keulahevonen on 6 Huimariina, kun taas kutsuu etusuora osallistuja. Mäntyvaarassa ollaan ja kuningattaren nimeä ratkotaan. Toinen 1000 tulee täyteen, Huimariina kärjessä ja väliaika kuuluu 29.5. Verrattain maltilla on saanut tämä voimanpesä vetää ja viimeinen kierros käyntiin kuningatar-kilpailussa. 4 Vieskerin Virva vetää toista rataa, takanaan 3 Akaasia, sitten toisella 5 Marlon Viisa ja ensimmäinen kirinlähtö. Sen esittää 7 Naputus, tulee kolmatta. Toista rataa jatkaa 11 Saaga S ja sen perään nousee sisältä 9 Säveltaika. Huimariinan peesissä jatkaa 1 Virin Kamilla ja tämän takana tulee 2 Ryti Tyttö, sitten sisällä 10 Vilma Lyydia, 8 Niemen Cecilia ja viimeisellä takasurla ollaan. Matkaa maaliin 650 metriä. Voimain koitoksen 5500, 25.5, vauhti kiihtyy. Kärjessä jatkaa ja jaksaa 6 Huimariina. Sen takana 1 Virin Kamilla ja vailla vapaata. Toista rataa kamppailee 4 Vieskerin Virva ja Kirin pääsee nousemaan. 3 Akaasia, sen sijaan 2 Ryti Tyttö on sisäradan vankina vailla vapaata. Etupuolella, ulkopuolella hevosia ja tukanalta näyttää kiritilojen suhteen. Ulkoa jatkaa vahvasti eteenpäin 7 Naputus ja tätä varjostaa 9 Säveltaika. Ulkoa tulevat kovat eteläpohjalaistammat. Akaasia, Naputus ja Säveltaika, näin aukeaa maali suoraan.
Huimariina johtaa Akasia kolmatta. Akasia kirii hyvin ja lisää eteläpohjalaisia. Naputus säveltaika voittokamppailuun. Marlon Viisa pujottelee sisälle. Viimeinen matka menee säveltaijalle. Olavi ojaisin Nisulalle, mutta kuka on kuningatar? Se tiedetään hetken kuluttua. Päätöspuolikas 24-5.